Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tässä olen odottanut sitä, joka on siellä Yhdysvalloissa, että tehdään näitä tämmöisiä, sanotaanko, julkkiksia ja tavallaan tämmöisiä niin kuin juhlittavia henkilöitä. Eli toisin sanoen yritetään tehdä tämmöisiä maallisia tai inhimillisiä kultteja ihmisistä ja heidän ympärilleen. Sitä me olemme nähneet siellä Yhdysvalloissa, ja kun meidän media toistaa, Suomesta on tullut hyvin vahvasti tämmöinen pikku Amerikka monessa suhteessa. Ja meidän median yhteydet on tietysti, ja vaikutustaustat on hyvin pitkälti sieltä Yhdysvalloista, niin kyllähän se nyt näkyy, että tässä ollaan muodostamassa, ainakin yritetään muodostaa ihan tämmöistä kulttia nyt taas seuraavan henkilön ympärille, Sanna Marinin ympärille. Yritettiin ja muodostettiin sitä kulttia, ja Sanna Marin sitten lähti rakentamaan rahakulttia. Ja hän on sillä tiellä nyt sitten. Ja hän oikeastaan niin kuin liittyi sitten tähän Amerikan kulttuurimarksilaisuuteen, tähän demokraattiseen puolueeseen, joka on nyt siis epädemokraattinen, mutta kuitenkin niin sen ideologiaan, ja loppujen lopuksi taisi syödä kaikki ideologiat. Mutta nyt Suomessa sitten, kun katsoo tätä lehtiä ja mediaa, niin nyt luodaan tämmöistä uuden presidentin ympärille ikään kuin tämmöistä ihmeellistä kulttia, niin kuin kaikki olisi kultaa, mikä on hänen ympärillään. Se on sikäli mielenkiintoista, että tämä sama henkilö on ollut hyvinkin ristiriitainen, ja media ei ole, sanotaanko, päätä silitellyt aikanaan. Ja hän oli niin kuin jo politiikasta syrjässäkin, ja hänellä oli semmoinen vähän, sanotaanko, heikko poliittinen suoriutumismaine. Mutta nyt sitten tämä mediahan pystyy nostamaan ihmisen, niin ne itsekin sanoo, ihan päivässä tai kahdessa sankariksi ja suurin piirtein valovoimaiseksi, jopa erehtymättömäksi. Tai sitten se pystyy laskemaan ihmisen hyvin tämmöiseen kurjaan asemaan ja pudottamaan sankarista pahikseksi ja inhokiksi, ja inhokista taas sankariksi. Tämä on sitä niin sanottua median voimaa. Ja se voima perustuu siihen, että ihmiset ovat sen median pyöriteltäviä. Hyvin harva ihminen jaksaa, viitsii, vaivautuu selvittämään asioita. Ja ylipäänsä meidän, siis jos ajatellaan vaikka nyt tätä erillistä presidenttiä Sauli Niinistöä, niin hän ei selvästikään halunnut, että hänen ympärillään luodaan tämmöistä kulttia, vaikka hän oli erittäin suosittu. Tietysti se suosion kasvu vaikutti oleellisesti, että media kirjoitti ja puhui hänestä positiivisia asioita, ja hän oli sillä tavalla niin kuin positiivisesti esillä, ja hän ei nyt ollut mikään ääriradikaali missään nimessä. Hän, voidaan sanoa, että hän oli hyvin perinteisiä arvoja monissa asioissa kannattava. Mutta nyt sitten niin on tämmöinen ihan uusi lähestymistapa, että tätä uutta presidenttiä ajetaan nyt siis tämmöiseksi suorastaan tarunhohtoiseksi henkilöksi, jota alkaa olla niin kuin mahdoton, että tämmöistä henkilöä enää edes olisikaan, tämmöinen lähes täydellinen ihminen. Ja se on kuitenkin, vaikka varmasti tässä valitussa presidentissä on paljon hyviä puolia, niitähän on ihmisissä on hyviä ja huonoja puolia. Mutta aina kun nämä huonot puolet kokonaan unohdetaan ja ruvetaan korostamaan vain hyviä puolia, niin siinä on se vaara, että vieraannutaan todellisuudesta. Ja se ei ole koskaan hyväksi. Me emme tarvitse sellaisia johtajia, jotka ovat jotakin täydellisiä, vaan me tarvitsemme ihmisiä, jotka
tekee harkiten huolellisesti ratkaisuja, jotka sitten ovat meidän kaikkien parhaaksi. Ja tämä koko tämä trendi, että synnytetään tämmöisiä, siis ihmiset tarvitsevat esikuvia, niinhän sitä sanotaan, autoissakin sanotaan, että Mersu mainostaa itseänsä, että tarvitaan esikuvia. Ja kansakunnassakin tarvitaan varmasti tietyllä lailla esikuvia, mutta mä en tiedä, onko esikuvia järkevä tehdä sieltä eliitistä. Siis se on hyvä, että eliitissä on ihmisiä, jotka ajavat hyviä asioita. Mutta kysymys onkin aina siitä, että kuinka hyviä, mitkä on ne asiat. Ei se, että tehdään joku henkilökultti tai ruvetaan palvomaan jotain henkilöä, niin se ei ole mikään hyvä suunta, mun ymmärtääkseni. Sen on maailman historia osoittanut. Eli ihminen, jossa on hyviä ja huonoja puolia, kun häntä aletaan palvomaan, niin hän itsekin rupeaa kuvittelemaan olevansa jotakin ihan täydellistä. Kun sen sijaan jokaisen ihmisen, varsinkin ne, jotka on vallassa, jotka kuuluvat tähän valtaeliittiin, heidän pitäisi kamppailla niitä huonoja puolia vastaan, mitä heissäkin on, ja vahvistaa niitä hyviä puolia. Jos kaikki vaan koko ajan kehuu ympärillä ja sanoo, että sä oot täydellinen tai ainakin melkein täydellinen, niin ei ihminen koe mitään tarvetta tehdä muutosta, parantaa elämänsä tai sillä lailla. Ja juuri nämä, jotka on meidän johdossa, he tekevät sellaisia päätöksiä, että jos ne on virheellisiä, niin sillä on paljon suuremmat vaikutukset kuin jos, sanotaanko, rivisuomalainen tekee jonkun väärän ratkaisun. Ja sen takia tämä median tehtävä olisi ihan terveesti säilyttää sellainen terve, kriittinen lähestymisnäkökulma. Tietysti aina puhutaan, että on tämmöisiä kuherruskuukausia ja näin poispäin. Mutta kun näitä lehtiä nyt katsoo ja verrataan siis, mitä esimerkiksi Hillary Clintoninkin ympärille rakennettiin tämän mediakultin ja monen muun, niin kyllähän se on niin kuin läpinäkyvää, että yritetään tehdä tästä uudesta presidentistä jotenkin tämmöinen jopa tarunhohtoinen hahmo. Ja siinä se ei ole oikein. Siis ei näistä valtaa pitävistä pidä tehdä sellaista, että he ovat jotenkin aivan erehtymättömiä tai että he ovat vain pelkästään positiivisia asioita. Ei pidä tietysti lähteä vain negatiivisesti käsittelemään, vaan tasapuolisesti nähdä se puutteet, vahvuudet. Ja se tavallaan tekee sen, että silloin valtaa pitävien pitää vähän ponnistella. Yleensä valtaa pitävät ja poliitikot esimerkiksi, ei he muuta mitään, jos ei ole pakko. Jos ei ole semmoista painetta, että jos en muuta jotakin asiaa, niin en saa kannatusta. Ja presidentinvaaleissa on se juttu, kun se on 6 vuotta tuo presidentin homma. Ja käytännössä siis 6 vuoden jälkeen hyvin usein nämä presidentit, Ahtisaari taisi olla poikkeus, joka oli sitten taas oma junailunsa, että miksi hänestä ei tullut, tai miten hän ei päässyt jatkamaan toista kautta, että hänet siitä syrjäytettiin. Mutta joka tapauksessa niin yleensä Suomessa presidentti on sitten sen 2 kautta, eli 12 vuotta. Niin siihen liittyy se vaara, ja varsinkin kun sanotaan, että presidentti on niin kuin politiikan yläpuolella, ulkopuolella, että syntyy helposti sellainen tilanne, että presidentti tavallaan saa semmoisen aseman, että mitä tahansa hän tekee, niin se ikään kuin semmoinen kritiikki saattaa, semmoinen rakentava kritiikkikin hävitä. Ja silloin tämä on karhun palvelus sekä istuvalle presidentille että sitten tälle maalle. Eli meidän täytyisi säilyttää se
tämmöinen terve suhde vallanpitäjiin. Terve suhde on se, että nähdään hyvät puolet, mutta myöskin puutteet ja huonot puolet. Ja ennen kaikkea se, että jos joku saa valtaa, niin silloin ikään kuin median ja koko tämän järjestelmän tehtävä on suhtautua hänen sen positiivisen kriittisesti. Sillä tavalla, että ei käy sillä tavalla, että henkilö alkaa kuvitella jo itsestään täysin liikoja, koska osa ihmisistä on, sanotaanko jo vaikka ylimielisiä ja sellaisia, jos sitä ruokitaan tätä ihmisten jotain, sanotaanko vähän huonoa ominaisuutta, niin se kasvaa, niin kuin me näemme, miten Sanna Marinille kävi. Ja kun tämmöinen kultistaminen Suomessa oli Kekkosen aikaan, se pitää paikkansa, se oli hyvin voimakas, mutta se oli toinen aika. Ja nyt meillä on ollut niin kuin vähän kuitenkin, Sauli Niinistöä on toki hehkutettu, ja osin ihan syystäkin, osin ehkä vähän liioitellenkin, mutta kuitenkin. Mutta hän on ollut kuitenkin aika vaatimaton ainakin julkisesti, eikä usko, että oikeastaan ainakaan julkisesti mitään ylimielisyyttä hänestä on tavattu. Sitten on sanottu, että yksityisesti hän on sitä vaativampi, mitä lähempänä on, niin se varmaan on kertoo jotakin hänenkin luonteen piirteistään. Vaativuus sinänsä ei ole huono asia, mutta että missä vaiheessa se vaativuus aiheuttaa ongelmia sitten näille lähellä työskenteleville, että pysyykö ne vaatimukset kuitenkin jollain lailla inhimillisenä. Mutta nyt sitten tämä hehkutus, mikä on tämän tulevan presidentin ympärillä, niin en minä ole tämmöistä kyllä mun mielestä Suomesta nähnyt. Lähinnä Sanna Kuutissa oli samantyyppisiä asioita. Siis tässä on niin kuin se erikoisuus, vähän niin kuin Obama, joka sai jo rauhanpalkinnon ennen kuin hän oli vielä mitään oikein tehnytkään. Ja häntä hehkutettiin Suomessa ja tietyissä piireissä. Niin onhan se tietysti aika erikoista, jos ei presidentti ole vielä edes aloittanut presidenttitehtäviä ja vähän niin kuin hehkutetaan joka puolella, että miten hyvin hyvä presidentti hän on, kun ei ole vielä edes tehtävissä ollut. Mutta siis vakavasti sanottuna, niin varmasti Stubbissa löytyy hyviä puolia, mutta löytyy myöskin kaikista huonoja puolia. Ja sitä pitäisi niin kuin tasapainoisesti käsitellä. Muuten tämä voi johtaa ylimielisyyteen ja sellaiseen suhteellisuuden tajun katoamiseen. Se on tietysti hyvä, kun Stubbi urheilee, niin urheilu yleensä on sellainen, että se pistää vähän niin kuin ihmisen, jos kilpaurheilee nimenomaan, niin se pistää niin kuin tavallaan tosiasioiden eteen. Et huomaa, että vaikka jään myötä ei enää samanlaisia tuloksia pysty saavuttamaan ja aina yleensä on joku, joka on vielä parempi jossain. Niin se vähän tavallaan pistää semmoisen realismia, ettei kuvittele ihan pohjattomasti itsestään. Ja urheilu on siitä hyvä, että jos kovaa urheilee, niin tavallaan nollaa näitä stressitekijöitä, ellei sitten treenaa liikaa, jolloin siitä tulee sitten stressitekijä. Mutta joka tapauksessa niin mun nähdäkseni tärkeää olisi saada semmoinen tasapuolinen käsittely tästä uudesta tulevasta presidentistä. Eli Stubbin pitäisi niin kuin käsitellä semmoisena kuin hän on, eikä lähetä tekemään jotain sellaista satuolentoa tai tämmöistä kiiltokuvaa poikaa. Eli silloin kun ihminen nähdään sellaisena kuin hän on, niin silloin, ja on realistisempi kuva, niin silloin voidaan myöskin asiallisesti esittää vaatimuksia. Jos ihminen valitaan tasavallan presidentiksi, niin kyllä äänestäjillä on oikeus odottaa tiettyjä asioita niin toiminnassa, kannanotoissa, kun sitten tosiaan siinä tehtävän hoidossa. Eli toivotaan nyt, että tässä ei lähdetä tekemään, mitä nyt lehdistö tuntuu olevan, se on nyt innostunut sieltä Amerikasta, että tehdään
ihmisistä, tämmöisiä kulttihenkilöitä, joidenka tekemiset menee vielä siihen, että vaikka tekisi mitä, niin kuin näette siellä Amerikassa näitä julkisuuden, ne saa tehdä ihan mitä vaan ja aina vaan palvotaan ja mielenkiintoa säilytetään. Kyllä meidän täytyisi keskittyä ei henkilöihin, vaan sitten siihen asioiden hoitoon. Koska aina kun keskitytään vaan henkilöön, niin silloin keskitytään mun ymmärtääkseni väärään asiaan. Jos on vaan politiikassa tai vallasta kysymys, niin kysymys on siitä, miten sitä valtaa käytetään meidän kaikkien hyväksi. Ja se on vakava kysymys. Meillä on monen mielenkiintoisia kysymyksiä. Katsokaa ne mun ohjelmat, missä Stubb vastaa, miten hän suhtautuu Venäjään, ennen kaikkea Kiinaan. Hän selvästi tuossa haastattelussa antaa ymmärtää, että hänen ymmärryksensä ja tavoitteensa on, että Kiina tulee ottamaan taloudellisen maailman vallan. Kuulostaa aika globaalistilta ja aika erikoiselta siis, kun Kiina on kommunistinen valtio. Niin onko tarkoitus, että kaiken tämän työn, mitä täällä lännessäkin on tehty kommunismia ja sosialismia vastaan, niin se loppupäätöksenä onkin, että sitten kommunistinen valta johtaa meitä ja isoveli sitten valvoo. Mä en nyt tarkoita, että Stubb olisi nyt tämmöistä varsinaisesti ajamassa, mutta ainakin kuunnelkaa siellä, mitä hän sanoo. Niin tämä on niin kuin minusta tärkeää, että meidän pitäisi niin kuin katsoa sitä, mitä tämä uusi tuleva presidentti nyt oikeasti edustaa. Sitä ei oikeastaan pohdita ollenkaan, vaan enemmänkin tuodaan esille hänen niin kuin tämmöisiä mielenkiintoisia puolia ja kehutaan kovasti. Eihän se kehuminenkaan huono asia, mutta silloin pitäisi tuoda myöskin, sanotaanko, tämmöiset kriittiset äänenpainot esille, koska nyt on kysymys siihen, että mihin tätä Suomea viedään. Ollaanko meitä viemässä johonkin globaaliseen järjestelmään, jossa tosiaan oikeasti tämä meidän kansallisvaltio asteittain häviää. Ja se ei ole varmastikaan hyvä asia, eikä se ole varmasti minun mielestä äänestäjäkunnan enemmistönkään tahto. Ja se, että joku niin kuin lähtee pois siitä, ettei häntä voi äänestää, vaan hän on jo sitten virassa, niin kyllä se minusta kuuluu sitten lehdistönkin tehtäväksi olla siis tavallaan vallan vahtikoirana, valvoa sitä, mitä sitten todella tapahtuu. Mutta katsotaan nyt sitten, että miten tässä käy, vai lähdetäänkö me kaikessa nyt kopioimaan tätä amerikkalaista julkisjuttua, joka nyt on levinnyt siis meidän mediasta on tullut vähän tämmöinen, niin kuin ennen sanottiin, keltainen lehdistö. Ja koko ajan ne jutut tulee vaan enemmän ja enemmän tämmöiseksi, sanotaanko, toissijaisten asioiden esille tuomiseen. Mutta tämmöistä se on. Eli huomio on ihmisissä eikä asioissa yhä enemmän. Ja se ei ole hyvä kehitys. Katsotaan nyt tosiaan, miten tässä käy ja tilatkaa kanava, kommentoikaa ja miettikää näitä kaikkia tärkeitä asioita. Kiitos teille oikein paljon. Kaikkea hyvää. Ja muistakaa peukuttaakin, jos haluatte. Kiitos. Hei hei.